Tänään Kärkkärissä, kun Veikkaaja vielä lomailee, käydään läpi, mitä Veikkausliigassa on viimeisen viikon aikana tapahtunut, paljon on pelejä ollut, mitä muun muassa Hakan vaihtopenkillä on tapahtunut, tai mahdollisesti ei ole tapahtunut. Sen jälkeen hypätään meidän tämän päivän vieraan kanssa Ykkösliigan ja etenkin TPS:n mielenmaisemaan. Ja lopuksi katsotaan, koska juuri äsken tuli Huuhkajien kokoonpanon julkistus kesäkuun harkkapeleihin, niin käydään vähän läpi, ketä siellä joukkueeseen on tullut, onko yllätysnimiä vai ei. Tätä kaikkea on tällä viikolla tarjolla Kärkkärissä. Varsi, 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 varsi. Oikein hyvää keskiviikkoa ja kuten introsta kuulitte, niin Veikkaajalla edelleen lomalla, mutta ei tarvitse ihan täysin liikaviisaa näitä kuunnella, nimittäin meillä on vieraana TPS-paitaan pukeutunut Karlo. Oikein hyvää päivää. Oikein hyvää päivää tai iltaa vai mihin aikaan kukin tätä jaksoa tuleekaan kuuntelemaan. Mutta niin päivä on niin erilainen. Mä tuossa viikonloppuna oltiin grillailemassa veljeni luota ja ne oli pyytänyt päiväksi meidät, niin mä vaan pohdin siinä, että se on työttömälle viihdealan työntekijälle, sairaalassa työskentelevälle hieman erilainen käsite on päivä. Joo, se on lavea käsite, joo. Kyllä. Mutta kiva saada riksulaista ääntä taas kuulla, vaikka taidat pääkaupunkiseudun nykyään olla, mutta meidän tuttavuuskantaan Riihimäen ja mikäs kenttä? Sakon kentän ulkojäälle asti. Kyllä. Näin on Riihimältä tosiaan lähtöisin, mutta Espooseen on nyt tie vienyt viime vuosina. Oletko pannut Ripsissä? En ole Ripsissä, mutta Riihimäen Ilveksessä on tullut kyllä Niin sait sitä pelattua. aikaa kyllä. Joo, muun muassa siinä määrin hyvän jalkapallokasvatuksen saanut, että on Liikaviisan Faijan valmennuksessa päässyt palloa potkimaan tuolla No ei Riihimäen ihme, että se ei ole Ilveksessä. kovin pitkälle mennyt seuraa. Älä nyt nelosessa vielä futsalia painoin viime kaudella joku sen pelin, mutta aktiivi pelaaminen jäänyt kyllä vähän vähemmälle. Mitäs muuta? Haluatko sä musiikkias mainostaa täällä? No, vähän. Pari sanaa voin sanoa. Tosiaan Karlon nimi ja Karlon nimellä musaakin tulee tehtyä ja myös yhtä lailla urheilupainotteista musiikkiakin on tullut tässä viime vuosina tehtyä muun muassa jalkapalloonkin liittyen. Nyt kun näissä merkeissä tässä höpistään, niin Huuhkajien biisiä löytyy Spotifysta myös meikäläisen laulamana. Ja niitä on varmaan tuolla mun ainakin Twitch-liveissä on kuultu biisejä aika paljon. No Tai niin, ainakin erittäin kyseistä kova. huuhkajaränkytystä aina, kun huuhkajapelejä on katsottu. Nice. Mutta saat jostain kumman syystä meidän vieraanakin. Mä pistin boksiin tuonne Instagramin puolelle kyselyä, että meillä on TPS-fani tulossa vieraaksi, että mitä haluatte kysyä. Ja ylivoimaisesti suosituin kysymys on, mikä itsellänikin, en edelleenkään tiedä, vaikka meidänkin historia kauas menee, niin miten ihmeessä riihimäkeläiseltä tulee TPS:n kannattaja? Se on äärimmäisen hyvä kysymys, mitä moni on ennenkin kysynyt. Siihen tämmöinen pieni story, mistä toi kaikki lähti. Elettiinköhän me vuotta 2000, nyt en tarkistanut faktoja, mutta niin pitkälle kuin muistini kantaa. Riihimäen palloseura pelasi silloin Suomen kapissa, olikohan jopa neljännes välieriin asti oli onnistunut pääsemään tuolloin. Ja vastassahan oli kukas muukaan kuin Turun palloseuran väline mittelö. Ja Rips voitti tuon pelin 1-0 ja jatko siitä sinne muistaakseni puolivälieriin asti, jossa sitten tuli vastaan KTP, joka silloisessa nimessä mahtui 9 kirjaimeen, eli FC KTP taisi olla tuohon aikaan. KTP sitten oli Ripsille vähän liian kova pala. Meni ihan kapin finaaliinkin asti. Mutta tuolloin sitten mä olin jotain ehkä 9 vuotta vanha, ja silloin vähän tuon pelin jälkeen niin Ripsihan taisi mennä konkurssiin. Jäi semmoinen tyhjä sitten itsellä, meni pitkä aika, että Riihimäellä oli yhtään semmoista varteenotettavaa futisjengiä. Ei ole kolmosta ylemmäs sitten, niin siellä tainnut mikään joukkue ikinä nousta. Nythän Rips on tietysti tehnyt paluun, mutta silloin nuorelle pojalle ei ollutkaan enää yhtään semmoista hyvää jengiä, niin se Tepsi jäi silloin mieleen siitä kapin pelistä, ja
silloin oli toki myös jääkiekkopuolella Tepsin kulta-aikaa. Silloin tuli alettua seurailemaan oikeastaan lätkääkin, mutta sitten yhtä lailla foodista ja teiniään nurkilla sitten toi lätkäpuoli ei enää niin paljon jaksanut kiinnostua, niin keskityin sitten foodishommiin. En tosiaan koskaan ole Turussa itse intti vuotta lukuun ottamatta asunut, mutta on kyllä tullut, etenkin silloin nuorempana aikuisena tuli aika paljon reissattua Turussa kattoo matseja ja ihan kannattajaporukoissakin jonkun verran tuli aikanaan pyörittyä. Mutta se on jäänyt sellainen nyt tässäkin vielä yli 30, niin vielä edelleen tullut seurattua nykyään. Tietysti kiireet painaa jonkun verran, ettei ihan niin aktiivisesti kuin haluaisi kerkeä peleissä käymään, mutta Tepsi on kuitenkin edelleen meikäläisellä se ykkösjengi. Joo, kyllä on varmaan ainakin tälleen, aina kun Helsinkiin tulee, mä muistan, ei ollut viime kausi, mutta edelliskausi, kun satuin olemaan Knistanin pelissä. En edes ajatellut, Joo. että kun TPS on vastassa, niin sinähän sieltä ensimmäisenä kävelit vastaan. Muistan kohtaamisen. Joo, just PK-seudulla tullut kyllä peleissä, aina kun Tepsi tää käy. Niin. Nyt jonkun verran täällä on ollut näitä vastustajajoukkueita näissä aladivareissa, niin täällä pelejä on ollut aika tasaisesti. Niin. Mennään tuossa jakson loppupuolella huuhkajiin, mutta käsittääkseni ainakin, mitä olen sinua tuntenut, niin myös kova huuhkaja kannattaja olet ollut ja olet edelleenkin varmaan. Joo, kyllä näin on. Ollut yli 10 vuotta aika aktiivi tuossa niin Suomen maajoukkueen kannattajien toiminnassa ja meikäläistä on kyllä nähnyt tuolla Pohjoiskaarteissa kyllä ihan niistä oli just asti, kun se Pohjoiskaare siihen tai SMIK sinne nykyiseen Pohjoiskaarteeseen siirtyi, niin kyllä melkein kaikki kotipelit, mitä vaan asuinkin kyennyt, niin on tullut käytyä kattoosia. Asuin välissä Tampereella just sopivasti sen ajan, kun Huuhkajat oli siellä Evakossa, niin Ratinaskin tuli kyllä käytyä melkein kaikki pelit katsottu ja välillä tulee käytyä vierasreissuillakin kyllä ulkomailla. Toivottavasti jatkossa entistä enemmän, mutta tosiaan Kisoihin menossa kesänä. En valitettavasti, koitin kyllä lippui naaraa, mutta mä olin luottanut tietysti siihen, että Huuhkajat on siellä ja sen verran paljon noita matseja tullut katsottu, että olisin varmaan liput saanut kyllä sitä SMIK:n kautta, kun siellä tämä joku tämmöinen pistesysteemi on, että kun mitä enemmän käy matseja kattoo, niin sitä helpommin liput saa sitten kisoihin. Okay. Edellisissä kisoissa oli kyllä liput ostettuna kaikkiin Huuhkajien peleihin, mutta silloin toi eräs toi kulkutauti sitten pilas hommat ja ei tullut lähettyä, mutta ehkä sitten seuraaviin kisoihin taas. Niin, jenkkeihän on kiva lähteä. No se olisi. Siinä on pitänyt pitkään lähteä, niin nyt on hyvä syy. Tämä podcast on kyllä sisällöltään nimensä mukaisesti ihan täys kärkkäri. Koskaan ei tiedä, mihin suuntaan tämä lähtee. Hei, mennään käymään vähän veikkausliigaa läpi. Viimeisimmästä jaksosta on tapahtunut paljon. Kahdet pelitkin on ehditty pelaa. Oli viikkokierrosta ja oli viikonloppukierrosta ja oli maanantai-illan pelejä, että se on taas pelattu vähän sekaisesti. Ei nyt lähdetä joka peli käymään suoranaisesti läpi. Sen, minkä nostan ennen kuin mennään matseihin, niin alkukaudesta vähän varoittelin, että sarjataulukko tulee taas olemaan mielenkiintoisen näköinen. Ja niinhän tämä on. HJK on muun muassa 2 peliä pelattu enemmän kuin 4-5 muulle joukkueella. Tämä on kyllä mielenkiintoinen tämä veikkausliiga aina, kun tämä menee vähän tälleen. HJK:lle kasataan noita pelejä ennen euromatsis rupeamaan, milloin ne saa sitten keskittyä niihin, mikä nyt on toisaalta ihan kiva. Mutta mitäs siellä on oikein tapahtunut? Sä sanoit tuossa, että sä kävit kattoon HJK Knistaniin, niin aloitetaanko HJK:sta? 2 matsin viikko Knistanista 1-0 voitto ja Ilveksestä 1-1 tasuri. Miltä näytti Token alaisuudessa ollut HJK? No sanotaanko näin, että oli kyllä jotenkin todella tahmeeta ja hidasta ja katkonaista ja rikkonaista. Ja tosi vähän oli niin kuin pelissä ylipäätään maalintekotilanteet niin kuin puolin sun toisen. Ja jotenkin jostain syystä odotin klubilta semmoista aika vapautunutta pelaamista tuon valmentajamuutoksen jälkeen, mutta sitä ei kyllä mun mielestä yhtään nähty. Toki oli Tokel vaan se päivä pari aikaa laittaa hommaa kuntoon siihen keskiviikkoon. Mutta ehkä yksi asia, mikä oli kunnossa, niin puolustuspäässä ei ollut hirveästi hätää. Tämmöiset niin kuin ensihavainnot puolustuspäästä, kun sanoin, niin oli siisti nähdä. Siellä oli Knistan pelissä debyyttiinsä Veikkausliigassa tehnyt, mites toi lausutaan, Michael Boomer, joka pelasi myös oikein hyvän peliä. Tainnut aikaisemmin olla lähinnä tuolla klubin 04 puolella alkukauden ja toivottavasti nähdään kaveri jatkossakin
edustuksenkin puolelle. Tuli ihan pirteä esitys häneltä. Oliko stadion täynnä lukuun ottamatta yläkatsomon remppu? Oli hyvin porukkaa. Ei tainnut montaa, ja niin kuin ihan oikeasti oli stadion täynnä, että kyllä joo. Joskus näitä ilmoitetaan olevan täynnä, mutta silti on tyhjiä penkkejä, niin nyt kyllä oli aika täyttä. Että ja mulla oli samaa aikaa toi FA Cupin finaali, niin se meni tällä kertaa edelleen, mutta mulla pyöri telkkarista kuitenkin, mä jouduin FA Cupin finaalin katsoa Veikkaus TV:ltä. No. Alhaiseksi on mennyt touhu. Viaplay oli loppunut. Pikkuruudulta, kun en sitä pysty saada isoksi, jos laitat isoksi, että sä näe muuta kuin pikseleitä. Joo. Mutta oli stadion äänillä, niin se oli jotenkin hauska kokemus. Niin sitten mä kuuntelin HIK-peliä, pistin telkkarista pyöriin, niin näin semmoisen huomion katsomusta, mitä en ole ennen HIK:ssa nähnyt, mutta oliko Kapotorni tuolla HIK-fanipäädyssä? Semmoinen huudatustorni. No mä sanon, että oli. oli kyllä, mutta Okay. Siellä taisi olla muutenkin siellä päädyssä, eikö siellä ole aikaisemmin ollut nämä niin kuin ihan penkit, mutta nyt ne taisi olla otettu pois sieltä. HIK ilmoitti siitä, että niillä on ekaan europeliin asti se, niin kuin, kun ne nyt rajasivat K18-alue on siinä keskellä, niin siinä ei ole penkkejä ollenkaan ekaan europeliin asti, sitten penkit pitää laittaa takaisin. Okay. Ja sitä ne ilmeisesti pyrkii, että olisi ilmeisesti UEFA tulossa ensi kaudelle tai ensi vuodelle uusi säännös, että saisiko olla seisomakatsomoja, niin kuin penkittömiä katsomoja, mitä ei ilmeisesti saa tällä hetkellä olla, että jos HIK saisi, niin sitten kokonaan ottaa pois, mutta ei siinäkään ole järkeä kyllä, että se joka viikko rupeat niitä ruuvailemaan pois ja takaisin. No ei, itse kyllä dikkaan, että kannattaja katsomoissa ei niitä oppi istuimia siellä tiellä pyöriä, että saa vapaasti pomppia, hyppiä, riehua, niin aina parempi. Kahden pelin viikko. Sä et varmaan Ilves-matsia ollut katsomassa. En ollut katsomassa, joo. Etkö ne Ilves-pelissä oli se Manun FA Cupin kanssa samaan aikaan, ei toi Knistan peli. Joo, aivan. Ilman, kun sä et nähnyt siellä fanikatsomasta, se oli Ilves-pelissä. No niin, okei. Okay. Vähän kattelin jälkikäteen jotain pätkiä, mutta Ilves oli hyvä. Niin, koosteistakin kävi ilmi se, että Ilveksellä oli kyllä ihan jäätävä määrä semmoisia potentiaalisia maalintekotilanteita, mutta ei vaan uponnut. No, Ilveskin näyttää tosi hyvältä. Kyllä näyttää, ja mä tuossa alokaudesta sanoin, että jos Ilves, tai ennen kautta kun spekuloitiin, että jos Ilves saa Tampereen mukaan tuohon buumiin, niin ne voitaisiin tämän mestaruudesta. Mä vähän meidän alkukauden osalta heittää sen kortin roskiin, mutta nyt on vaihtanut kyllä ihan täysin kurssi siinä hommassa, ja mun mielestä se, että tuut, oliko 5 vai 6 voiton putkella Boltille ja hallitset peliä HIK:ta vastaan, niin on kyllä myrskyvaroitus muille joukkueille. Parin päivän päästä perjantaina Ilves kotona KuPSia vastaan, niin siinä on kova mittelö KuPS vielä tappioitta. Kyllä. No ennäkö se KuPSi nopeasti läpi, kahden pelin viikko, VPS vastaa 1-3 voitto ja Eekkenäisistä 4-1 voitto. 2 peliin 7 maalia. Katselin, että siellä alkaa noin hyökkääjät löytää maalivirettänsä. Toi. Nyt on vaikeita lausuttavia. Lujeje Lutumba ja Musinga. Taisi tehdä molemmat useamman häkin noissa kahdessa pelissä. Joo, jos tuossa niin ekoja pelejä lukuun ottamatta, niin vähän vaikutti, että onko siellä maalintekijää, niin nyt on alkanut taas osumaan KuPS aika kivasti. Ja harmi, että tuolla on noita ihmetasureita Knistaneita vastaan ja IFK Mariehaminoita vastaan, niin olisivat jo kivan välimatkan tehnyt tuohon HJK on tässä vaiheessa, kun noi hoitaisi noin niin sanotut helpot matsit. Jotenkin ehkä tullut itselle jopa pienenä yllätyksenä toi KuPSin noinkin kova tuloskunto nyt alkukaudelle. Siellä kyllä hyvin hommat osunut kohilleen. VPS 2 pelin viikossa tappio tosiaan KuPSille ja sen jälkeen voitto Interistä. Mennään siihen matsiin kohta tarkemmin. Tällä hetkellä VPS-sarja kakkosena tasapisteissä KuPSin kanssa, KuPSi maalierolla kärjessä 19 pisteessä molemmat. Kolmantena SJK, joka otti viime viikolla 2 voittoa. Ei, he pelasivat 1 pelin viime viikolla. Ja siellä kaatui Lahti 0-4. Mulle laittoi joku viestiä ennen peliä, kun laittoi kuvan, että kamolla, tänään mennään. Ja
sitten se laittoi kuvan, kun oli 0-1, sitten se laittoi kuvan, kun oli 0-3, sitten se laittoi 0-4 ja sitten se laittoi vielä, että vittu, nyt alkoi sataa. Vaikka oli hienot Apulanta pelipaidat, niin niin. ei silti. Nois nyt myynnissä huutokaupassa, minkä lähtöhinta on 150 euroa. Oli niin kova. Joo, on aika Aha. kova lähtöhinta niin kuin huutokauppaa mun mielestä. Pitää, Joo. ei ole bolseja niin kuin Aki Palsanmäellä, joka vetää ilman pohjahintoja. Joo. Mutta mun mielestä hyvä tempaus, että pelasivat niillä apulantapaidoilla. Mun mielestä ihan siisti On, juttu. on. Hyvän tarkoituksen tienestit Kyllä. siitä. SJK majoilee kolmantena pisteen päässä tuosta kärkikaksikosta ja kohtaavat perjantaina kotona IFK Mariehaminan. Ilves neljäntenä kahden pelin viikossa voitto Interistä. Mennään siihenkin kohta, kun päästään siihen Interiin. 3-0 siis, ja tosiaan HJK:ta vastaan vieras 1-1 tasuri. Kahden pisteen päässä ovat tuota kärjestä. Sitten on HJK, jolla on tätä kärkeen verrattuna yksi peli enemmän pelattu 16 pisteessä. Siitä me ollaan puhuttu. Haka 14 pisteessä, pari peliä vähemmän kuin HJK pelattuna. Voittivat viime viikon matsissaan 4-3 AC Oulu, ja sä laitoit mulle viestiä, että näetkö tästä pelistä yhtä juttua, ja mä lupasin sulle, että mä käyn katsomassa sen jälkikäteen ruudusta, mutta mä en muistanut tuossa, kun kävin meidän viestiketjua läpi, että monelta meidän piti äänitellä, niin mä katsoin, että ei perse, siinähän se on. Mutta mitä Haka Oulusta oikein tapahtuu? No itse pelissä tuli paljon maaleja, mutta ehkä sitten yksi semmoinen mielenkiintoinen juttu, mikä tapahtui, niin katsoin tuon lehdistötilaisuuden ja pelin jälkeen, jossa siis Oulun päävalmentaja Rauno Ojanen väitti, että ratkaisuhetkillä Hakan penkiltä olisi siis vihelletty, ja siis siten, että se on kuulostanut niin kuin tuomarin pillin vihellykseltä. Ja tämän myötä sitten hänen mukaansa pelaajat on meinanneet niin kuin lopettaa myös pelaamisen, ja sen myötä tämä hyökkäys on mennyt puihin. Ja Ojanen siinä myös sanoi samalla, että taitaa tietää, kuka vielä sitten takana on, mutta ei sanonut sitä kuitenkaan ääneen. Ja sanoi siinä samalla, että samanlainen tilanne olisi nähty myös liigakapissa, jossa Oulun hyökätessä Hakan penkiltä olisi myös vihelletty, ja lisäsi, että sen täytyy olla valmentaja, joka tietää, missä kohtaa kannattaa näin tehdä. Saattoi ehkä lukea rivien välistä, että kohdisti vieressä istuneeseen Andy Smithiin tämän kritiikin. Mielenkiintoista nähdä, mitä näistä väitteistä seuraa, jos nyt mitään seuraa. Ja kuulostaa kyllä niin kuin aika kaukaa haettulta, että tuollaisella yritettäisiin niin kuin tarkoituksellisesti sabotoida vastustajahyökkäyksiä. Että kyllähän siellä peleissä vihellyksiä kuuluu myös katsomosta, ja paljon kuuluukin, ja myös ne valmentajat saattaa välillä vislailla. Ja jos tuossa tilanteessa vastustaja pääsee sun boksiin luomaan maalintekotilanteita ja päätät vislata, että ne ei tekisi maalia, niin kyllähän se saattaa kääntyä aika helposti omaa joukkueet vastaan, että pakit lopettaa pelaamisen ja sitten sieltä tulee se maali. Että alkaa muistuttaa vähän jotain sketsiä. Kuuluuko tuosta ruudun lähetyksessä mitään? Oletko käynyt katsoa? Mä en käynyt sitä nyt sitten jälkikäteen tutkimassa, mutta olisiko tuolla futisfoorumilla siellä varmaan salapoliiseja löytyy, että täytyy käydä kurkkimassa. Että pitää käydä itse vielä, jos se löytyy tallennettua. Onko mitään? Koska kyllähän se nyt pakko kuuluu sitten myös televisioon, koska niillä on siinä vielä niiden valmentajien edessä ne mikrofonit, niin no, luulisi. Pakko siinä on jotain kuuluu, jos se toki vihellys kuuluu, koska siinä on niin kova ääni. Että joo, en sano, että voisi kuvitella, että tällaista tapahtuu, mutta ehkä Oulussa olisi syytä keskittyä ihan vaan siihen omaan tekemiseen ja vaikka siihen, että miten meni taas omiin 4 maalia, että miten ei ole tälle kaudelle sarjassa vielä tullut yhtään voittoa. Niin, niin yleensä jos teet 3, niin pitäisi voittaa jo futismatsissa, mutta mutta mielenkiintoinen keissi. Oh, on, on. IFK Mariehamina 7. Niillä yhden pelin viikko Knistania vastaa 1-1 tasuriin, ja Knistanilla oli tosiaan se tappio HJK:ta vastaan, ja IFK Mariehamina. Knistanilla on ehkä vähän huono formi tällä hetkellä. Välillä tulee tasureita, mutta viimeisimmästä voitosta alkaa olemaan. Viimeisin voitto on se Ilves-peli. Siitä on jo aika kauan. Tuo oli Knistanilla aika raffi viikko. Eikö se ollut yli viikon sisään KuPS ja Klubi ja sitten vielä reissu tuonne saarelle? Joo. Niin aika kova tahti. Oli fyysinen viikko. Ja kun
Eremenkkoa ei ole näkynyt, ei kuulunut se yhden visiitin jälkeen. Niin. Siellä lyhyeksi. FC Lahti pelasi yhden pelin ja se oli tosiaan SJK:lle 0-4 tappio. Jotka ei ole vielä viime viikon jaksoa kuunnellut, niin käykää ihmeessä kuuntelemaan. Siellä oli FC Lahden Marius Könkkölä vieraana, niin, tiedätte vähän missä Lahti menee tällä hetkellä ja mitkä on ne suuret tavoitteet tälle kaudelle. Mutta sitten yksi kysytyimmistä kysymyksistä myös Instagramin kautta sinulle oli, vaikka TPS-kannattaja olet, niin oli, että mikä on mielipide? FC Inter, onko kivaa katsottavaa? Tällä hetkellä 9 peliä, 1 voitto, 2 tasapeliä ja 6 tappiota. Ja nyt on niin kuin tappioita peräjälkeen 5, 6 Veikkausliigassa. Onko tämä kiva? Nautitko tästä vai onko jo... Sä et toki ole Turusta kotoisin, mutta Melkein ai vittu, jäätelöauto ikkunan takana. Mun mielestä teidän jumalais. podcastissa on aikaisemminkin jäätelöauto tullut keskeyttää. On tullut, kyllä. Täällä oli eile. Se on nyt päässyt sinne asti. Joo. Mut joo, piti sanoa, että melkein voisi ottaa tämmöiseen paikallisvastustaja koskevaan kysymykseen malliin tuosta Knistanin valmentaja Leppälahdesta, joka sanoi ennen klubipelin haastattelussa, kun kyseltiin paikallisvastustajasta, miten se vaikuttaa heihin, niin että ei paljon kiinnosta seuraava kysymys. Mut voin nyt sanoa silleen, että kyllähän tässä alkaa pikkuhiljaa odottelee sitä mahdollista nousukarsintaa turkulaisten Oi, joukkueiden oi, välillä. oi, oi. En pistäisi pahitteeksi, mutta kyllä täytyy sanoa, että kyllä mä jotenkin uskon, että Inter tosta vielä nousee, että on se sitten valmentajan vaihdon myötä tai ei, niin saa kyllä tosi huono olla, jos vielä tämänhetkistä Eiffiä tai Lahteen huonommaksi jää, mutta ei sinänsä haittaa, sanotaanko näin, että hommat ei siellä vastustajaleirissä toimi. Mutta... Jaa, se ykkösliigalle hyvä, että siellä on ensi vuonna Turun derby. Jaa, minäkö, että... Miten sä kuitenkin varmaan seuraat TPS-kanavia ja faniryhmiä, niin onko siellä iloista porukkaa tämän hetken kärsimyksestä? En mä tiedä. Meillä kyllä keskittyminen menee, mitä nyt itse seuraa, niin aika hyvin kyllä tuohon ihan oman joukkueen tekemiseen. Et varmasti siellä ihan ilolla on otettu tulokset vastaan. Mutta joo, ne, jotka en nähnyt, niin kannattaa käydä katsoa esimerkiksi Veikkaajan TikTok-setti. Se lupasi tehdä vielä paremmankin TikTokin aiheesta tuon maanantaisen tappion jälkeen. Niin Inter-kapteeni Juuso Hämäläinen kävi VPS-pelin jälkeen. Se kävi, meni sen pakollisen ottelun jälkeen se haastattelu antamaan ruudulle. Ja siinä silmät vetisten koitti vastata yhteen kysymykseen ja sen jälkeen sanoi, että ei pysty nyt, ja pisti luurit maahan ja lähti pois. Että kyllä se koville ottaa joukkueen, ja mun mielestä se jotain sanoikin siinä, että kaikki me vittu annetaan tänne kentälle, mutta ei vaan tällä hetkellä tule tulosta. Ja sitähän se futiksessa välillä on. Välillä niitä tuloksia tulee vahingossakin, varsinkin kun on Leverkusen ja katsonut tällä kaudella. Ei ne vittu edes yrittänyt sitä maalia ja silti se tulee sieltä ja välillä ei sitten onnistu millään. Jotenkin kyllä, mitä nyt vähän katsonut noita Interinkin matseja sivusilmällä joskus, niin jotenkin on aika umpisolmussa se homma, että jotenkin Interin menee niin kuin tosi paljon semmoisia aika helppoja maaleja, että varmaan niin kuin pakkipäässä näkisin, että isoimmat ongelmat on ehkä tällä kaudella olleet. Että olikohan eniten mennyt omiin heillä maaleja tällä kaudella, nyt ihan tarkkaan muista, mutta varmaan aika lähellä. Taitaa, joo, kyllä, kyllä on. Enemmän kuin. Kyllä. Muun muassa 5 maalia enemmän kuin Eknes. Se on Siihen pitää ja olla. Ja varmaan siitä se Hämäläinen tuossa sanoikin, että varmaan puolustuspäässäkin antaa kaikkensa ja ei vaan onnistu mikään. Ja mä muistan, mä katsoin sen Inter-HJK-peli. Inter hallitsi sitä, mutta HJK oliko niin yksi veto maaliin kohti ja 0-1 tulos Turusta mukaan. Joo, eihän se hyvältä tunnu, mutta vielä ei taidettu kuulla, että olisi tullut vasaralle kenkään. Ei ole vielä, kun siellä olisi Sibila vapailla. No niin. Sehän voisi mennä kakkoseksi, enkä tänne. Totta. Sitä antaa vasaralle, kun Sibila on saanut sen lisenssi. Pohjalla AC Oulu 4 pisteellä, 0 voittoa, 4 tasuria, 4 tappiota. Ja viimeisenä Eikkinäs IF 3 pisteellä, 3 tasuria. Täytyy sanoa tähän väliin, että EIF saa kyllä aina meikältä sympatiat, että tullut jonkun verran seurattua kanssa heitä, kun kesämökki sillä suunnalla, niin ai. aika ajoin vierailtua Tammisaaren keskuskentällä.
Ulkopuisto. Pyhät. Siis tää on ihan kylmä. Kyllä tää hodari on täys varsa. Mennään ykkösliigan pari. Yksi kysymys, mihin mä laitoin sulle mun mielestä aikaisemminkin pientä vihjettä, että tämmöinen kysymys saattaa tulla. Nyt on 9 peliä melkein kaikilla pelattu. Eli alemma olla sellaisen ensimmäisen 1/3 kaudesta kaluttu. Niin sä kun seuraat tuo TPS vähän enemmän ja oot pitkään seurannut, niin mikä pössis on nyt ollut tuosta uudesta sarjajärjestelmästä? Hitti vai huti? No sinänsä nyt kun se on alkanut vähän hahmottumaan pikkuhiljaa, sitä se ei ihan sitä ei heti tapahtunut, mutta siellähän nyt siis ykkösliigassa pelataan muistaakseni 2 kierrosta normaalisti, jonka jälkeen 3. kierros pelataan silleen, että 5 parasta taisi saada kotiedun. Ja lopuksi eka nousee, vika putoo, toka vika ja toka karsii. Niin silleen vaikuttaa musta aika simppeliltä, mitä niin kuin aikaisemmassa ykkösessä, mikä varmaan tässä nyt verrokkina ykkösliigalle, niin siellä oli nämä playerisysteemit, mistä en tykännyt jotenkin yhtään, että ne, jotka joutuivat aloittamaan sieltä playereiden ekoilta kierroksilta, niin taisi tulla aika paljon pelejä siinä, niin että sitten siinä vaiheessa, jos sieltä pääsi sinne veikkausliigajoukkueet haastaa, niin siinä alkoi olla aikamoinen rupeama alla, että musta nyt pikkuhiljaa alkaa kääntyä vähän positiivisemmalle kannalle tuon suhteen, mutta sarjojen nimeämisestä en sano mitään. Siihen ei kannata mennä. Mitä mieltä sä oot tuosta joukkueen määrästä ollut? 10. No, jotenkin vähän ehkä tiivis sinänsä. Jotenkin tykkään, että sarjoissa on niin kuin paljon jengejä ja pelataan se 2 kierrosta jokainen toisiaan vastaan kotona ja vieraissa ja tälleen. Mutta sinänsä, jos niin kuin miettii, että halutaan, että ykkösliigan joukkueet olisi vähän tasoltaan lähempänä veikkausliigaa, niillä olisi jotain mahdollisuuksia haastaa sitten niissä karsinoissa veikkausliigajengejä, niin kyllähän toi tiiviimpi joukkueen määrä varmaan ehkä tasossa osaltaan näkyy, että sitten sieltä jää niitä jotain pienempiä seuroja pois sarjasta tuon myötä. Mun ehdotelma oli se, että ykkösliiga ykkönen 22 joukkueen sarjaksi. Kaksinkertainen ai. sarja. Jos sä sen voitat, niin kyllä se veikkausliigatasoinen joukkue varmaan oisit jo. Se olisi kyllä kova. Tulisi vähän siinä olisi tasoeroja, erilaisia mutta siinä saisi semmoisia helppoja pelejä ja vähän vaikeampia pelejä, mutta se olisi mun mielestä tyylikä. Mä tykkään niin paljon Englannin mestaruussarjastakin, että semmoinen vaan tuohon alle. Jotkut pysyy noin. Sitten siinä Ja. 8 vuotta ja ei pääse koskaan ylös eikä alaspäin, mutta niin kuin tepsi. Niin. No mennään siihen. Ihan 8 vuotta. Mennään siihen. 2 matsin tappioputki. Ja seuraavaksi Jaro vastaa. Minkälainen on ollut TPS alkukausi? No sanotaan näin, että tykkään siitä, että Tepsis lähettiin niin kuin rakentamaan tälle kaudelle hommaa sillä aika uudella sapluunalle. Otettiin valmentaja Turun ulkopuolelta. Eri toten semmoinen selkeästi eteenpäin ainakin haluava valmentaja. Ja tämän mukana sitten paljon uusia kehityskelpoisia pelaajia, ettei me ei lähdetty ottaa silleen hirveitä taloudellisia riskejä hakemaan jotain nimekkäät konkareet, vaan luotettiin enemmän myös niin kuin nuorempiin voimiin. Toki muutamilla pitkän linjan tepsiläisillä höystettynä. Tilanne huomioiden on ihan mahdollista, että nousu ei vielä tällä kaudella tapahdu, tai niin kuin tämmöinen olettamus mulla oli ehkä, kun tähän kauteen lähettiin, mutta näkisin, että kun tämä joukkue ja systeemi Nuutisen johdolla saa vähän kilsoi alle, niin ensi kaudella voi tapahtua jo hyvinkin paljon hyviä asioita. Toki hyvissä asemissa ollaan edelleen, kun vertaa, että missä vaikka viime vuosina ollaan tässä kohtaa kautta oltu. Et Nuutinen tuonut jotenkin semmoisen aika aktiivisen pelitavan, että se on ehkä näkynyt silleen myös, että paljon tulee lappuja ja loukkejakin tuntuu kertyvän, mutta jos näet vältyttäisiin loppukaudelta, niin ihan hyvin voi mennä. Ja toki, että samalla kun paljon pelaajista vaihtui viime kaudessa, niin ottaa toki aikansa, että paras mahdollinen porukka roolitukset natsaa, että toki nyt aletaan olla jo siinä vaiheessa kautta, että näiden pitäisi niin kuin oikeat pelaajat alkaa pikkuhiljaa löytyä oikeille pelipaikoille, että jos siitä noususta haaveillaan. Ja toisaalta kun TPS on kyseessä ja ykkösliigaa pelataan, niin kyllä aina noususta pitäisi pelata, ja kun on, taitaa olla sarjan tyyli isoin pelaajabudjettikin, niin senkin myötä aina tietysti nousuun pitäisi lähteä hakemaan. Niin, ennen tätä 2 pelin rupeamaan, niin toihan näytti varsin hyvältä, oli yksi tappio vaan kauden avauksessa Jaroa vastaan, mutta nyt näyttää taas vähän vaikeammalta. KTP vaikuttaa kovalta
toistaiseksi. Joo, kyllä jos totta puhutaan, niin kyllä KTP näyttää siltä potentiaaliselta seuralta tässä vaiheessa, joka sieltä nousta saattaa, että taisi nyt nousta Ipon ohi kärkeä eilen. Joo. Toi peli Tepsiä vastaan, kun KTP pelasi ennen sitä Tepsin punaista korttia, oli kyllä tosi hyvää fudista ja ihan noin niin kuin tasonsa puolesta veti kyllä vertoa ihan sarjaporrasta ylempänäkin, mitä tällä kaudella ollaan nähty. Et toki punaisen kortin jälkeen niin homma menikin sitten aika pipariksi, mikä oli sääli. Mutta, ja mikä on muuten huomionarvoista on se, että KTP pelasi noit niin kuin kovimpia haastajia, eli Jaro ja Tepsi vastaa peräkkäiset ottelut, jossa sekä Jaro että Tepsi sai punaisen kortin. Ja vielä eilen Käpakin sai punaisen kortin pelatessaan KTP vastaan, että voin vaan kysyä, että mikä homma. Täällä Sieltä nyt palloliitolle. on salaliitot heitetty. Niin, no ei. En usko tällaisiin, mutta oli hauska sattuma, että kolme viimeistä peliä, niin vastustaja on saanut kaikista punaiseen. Mutta suurin kysymys on TPSn kohdalla on se, että mitä tapahtuu, kun EM-kisat alkaa. Nuutinen on siellä. Ei kai. Kyllä se on Yle-studiossa. Kyllä on diili sinne. Se ramppaa väliä sitten. Jippo, toistaiseksi ainoa huomio on se, että ainoa tappioton joukkue tuossa sarjassa, mutta jotenkin en usko, että ainakaan vasta tämänlainen lento, mikä tämä kauden alku on ollut, niin jatkuu ihan loppuun asti. Mutta on aika Joo. yllättäjä joukkue. Viime vuonna se oli MP, joka meni melkein loppuun asti, ja SJK Akatemiakin kyllä oli aika pitkälle, mutta nyt on sitten Jippo. Joo, Jipos tuli jotenkin mieleen just toi, kun sanoit MP viime kausi. Siellä on hauska, kun siellä on tuo japanilaistrio, mistä taitavat Joo. kaikki jopa paljon pelatakin. Kikuchi ja Ohashi ja Watanabe ja Kikuchihan onkin varmaan hienosti lausuttaa. Onnistunutkin maalinteosia aika moneen kertaan. Ja, muistan, pelasi silloin 22 vuonna Knisussa. Silloin oli muistaakseni jo tosi hyvä, että oli aika yllätys, että hän siirtyi niin kuin silloin sarjaporrasta alemmas kakkoseen pelaamaan, mutta nousi sitten Jiponkaan nyt sitten ykkösliigaan. Ja mikä oli myös hauska ilmiö, mikä pisti näistä japanilaisista pelaajista silmään, niin myös PK:ssahan taisi olla kolme japanilaista, ja kun he pelasivat niin kuin vastakkain, niin samaan aikaan kentällä oli kuusi japanilaista pelaajaa. Varmaan näitä on hipoa jonkin sortin ennätystä. Sen on pakko olla. Tai niin kuin ihan jos ei nyt mennä Japaniin, niin vaikea löytää varmaan liigaa, missä on kuusi japanilaista samaan aikaan kentällä jalkapallomatsissa. Mutta TPS-kannattajana vaikea ymmärtää, että ollaan Jipon takana sarjataulukossa. Sitten siinä on kolmantena Jaro, jota ainakin tuolla käytiin pyörähtämässä tuolla ykkösen media-avauksessa Veikkaajan kanssa, niin siellä moni nosti Jaroa yhdeksi suosikiksi KTP ja TPSn kanssa nousemaan. Ja seuraavahan on viikonloppuna Jaro TPS. Eka kohtaaminen meni Jarolle ja mitäs odotuksia? Pakko voittoakaan. No se olisi kyllä niin kuin voitettava, jos meinaa hyvät asetelmat jatkossakin pitää. Tuossa oli, mä kattelin vähän, kun Jaro pelasi Jäpsiä vastaan, niin Jaro taisi ottaa kaksi punasta, ja koutsikin otti vielä punaisen. Joo, mä katsoin kanssa, että siellä oli punkku heilunut. Joo, jostain syystä nyt ykkösliigassa heiluu punkku aika se oli Jäpsiltä oli joku saanut penkiltä kortin, ei punaisen. Oliko se Jäpsiltä joku saanut penkiltä? Okei, no niin, joo. Mutta jotenkin Jäps oli aika pulassa, vaikka se pelasi kahden miehen ylivoimalle. Että joko se kertoo Jaron hyvyydestä, tai sitten se saa myös miettimään, että miten helvetissä TPS onnistui häviämään Jäpsille. Katoitko muuten kuvia siitä Järvenpäästä Jäpsi-Tepsi-pelistä, siitä ruudun lähetyksestä? Oliko kenttä taas semmoinen? Ei, no kenttä oli ihan ok, mutta siis en ole ikinä varmaan nähnyt niin isoa tolppaa siinä. Aa, joo. Peitti varmaan kolmanneksen siitä. Se oli vähän se oli propsit Jäpsille siitä, että ovat päässeet sieltä hallista pihalle viimein, että olivat sitä niin kuin ulkokentälle päässyt, mutta kovasti odottelin sitä Järvenpään uutta pääkatsomon rakennusta, että varmaan joo, kohta sieltä alkaa valmistua. Mutta kyllä jotain koomista, kun katselee näitä juttuja välillä. Mutta joo, odottelin ennen kauden alkua, että Jarossa olisi
kuuluisa Roman Ermenkon mentävä aukko, mutta ei saatu vielä tälle kaudelle, että saatiin vielä tyytyä velipojan taitoihin. No mä itse asiassa siellä, kuten sanoin, niin siellä ykkösen avaustilaisuudessa kysyin Sergeiltä siinä meidän haastelussa, mikä tuli jaksoonkin, mutta mä leikkasin sitten pois, kun hän ei ihan ymmärtänyt ensimmäisenä mun kysymystä. Niin mä koitin kysyä, että mihin se Roman on menossa. Ei hän suostunut kyllä vastausta antamaan, mutta sen sain selville, että ei kyllä Jaro ole ainakaan vielä tulossa. Ehkä se tulee sitten, kun on uusi stadion Pietarsaaressa, sitä ollaan ilmeisesti siellä kovasti puuhailemassa. Sitten tuossa on vähän ehkä, mä en ole ihan hirvittävän monta ykkösen peliä kattonut, alkukaudessa katsoin paljon enemmän, mutta tuossa TPSn jälkeen niin tuntuu, että pieni tasoeron tippuminen on tuohon Jäps, SIK Akatemia, Salpa. PK35 on ollut mulle ainakin yllättävän heikko. Joo, mä kans odotin niin kuin ennen kauden alkuun PK niin kuin selkeästi kärkiviisikkoon. Et alkukausi on ollut kyllä todella tahme ja ei ole tainnut tulla yhtään voittoa sen käpapelin lisäksi vielä. Et, toki sielläkin kailu loukkaantumiset. Eero Markkanen taisi palata vasta hiljattain pelaavaan kokoonpanoon. Heti kaksi rankkarimaalia tainnut laittaa. Ja jotenkin uskoisin, että PK vielä nousee tuolta ainakin Salpa ja SIK Akatemian ohi. Et taisi mennä eilen jo käpän ohi ja toki tuli tasuri Salpan kanssa ja päästivät taas salolaiset lisäajalla tasoihin. Olli Jakonen siellä kävi laittaa. Ja sielläkin Salo vielä tuli tasoihin käsittääkseni alivoimalla, että sielläkin oli punainen kortti viuhunut taas vaihteeksi. Punkkuu tulee. Ei hyvältä. Juu, ei hyvältä PK näytä ja punkkuu tulee. Onko Salpaa kohtaan TPS:llä mitään? Ne on kuitenkin siellä samalla alueella suurin piirtein. No on se vähän semmoinen, en tiedä, onko se jopa Interi joku yhteistyöseura nykyään, en ole nyt ihan okay. Varma, oliko näin, mutta pitää aika kysyä lailla. TikTokissa. Jep. Salpa vaikuttajilla. Kyllä, mutta aika paljon pelaajavaihtoa on ollut Tepsi ja Salpankin välillä. Nyt meni muun muassa Tepsiltä Koponen maalilta meni Salpaa ja taas Salpalta tuli Musachi TPS, joka on ollutkin nyt TPS on paras maalintekijä. Siihen ei toki paljon vaadita tällä hetkellä. Et sellaista paljon pelaajavaihtoa ja nykyään harmillisesti voidaan puhua TPSn kilpailijasta. Aikaisemmin oli varmaan semmoinen pikkuveliasetelma enemmänkin. Mutta. Sanoit, että maalintekijä jutun, niin voidaan vielä nopeasti palata vähän TPS:ään. Niin TPS on tehnyt 13 maalia vähemmän kuin KTP. Ja sitten jos ottaa nämä niin kuin TPS:n lähimmät jengit, Jäps, joka on heidän alapuolellaan, Jaro ja Jippo, niin kaikki on tehnyt 15 maalia ja TPS on vasta 10 maalia tehty. Et kaikki on tehnyt 5 maalia enemmän. Se on aika paljon niin kuin noin vähissä matsimäärissä kuitenkin ollaan. Se on jo surkea lukema. Tepsillä varmaan suurimmat ongelmat varmaan just tuossa hyökkäyksessä tuon niin kuin toppariosaston lisäksi. Et hyökkäykseen tuli tälle kaudelle uutena toi Ulmase Antti, joka veikkaajalle varmaan ainakin erityisen tuttu pelaaja IFK:lle taisi paukuttaa aikamoisen kasan maaleja silloin, kun siellä pelasi. Mutta häntä kohtaa oli aika isot odotukset itsellä, mutta ne ei ole kyllä ollenkaan nyt täyttyneet vielä. Et Kupin pelissä teki aika kliinisen maalin Jatsiin vastaan, mutta ei kyllä nyt sarjapeleissä oikein lähtenyt. Et toki ei tarjoilukaan ole ollut ehkä kovinkaan häviä alkukaudesta. Et siellä on ollut alkukauden toi Riku Riski ollut loukkaantuneena. Meni jo silloin viime kaudella, olin katsoa Pragulla käpää vastaan pelas, meni jalka paskaksi silloin, niin edelleen sivuston loukin jäljeltä. Ja voisi jotenkin kuvitella, että sitten kun Rikukin palaa ja keskikentältä toi Carson kanssa on taas pelikunnossa, niin ehkä sieltä alkaa pikkuhiljaa toi tarjoiluakin löytymään. Ja nyt on ollut Musachi 3 häkkiä tainnut tehdä ja olikohan toi Umar Bala kanssa tehnyt saman verran. Ja sitten tähän siellä oli tuo laitapakki Soiniemi nuorten maajoukkueesta, kun tainnut pelaa, tuli uutena Tepsiin kanssa. Niin hänkin on tehnyt pari maalia, että sellainen on siinä useampi kaveri niitä maaleja päässyt tekemään. Mutta jos olikohan KTPn paras maalintekijä kanssa, oli tehnyt 6. Ja siellä muutenkin musta tuntuu, että KTPssä aika paljon niin kuin, aika leveällä rintamalla on näitä niin kuin maalintekoon kykeneviä äijä, että siinä ehkä aika iso ero KTP ja Tepsin välillä tällä hetkellä. KTP Bantsa on ollut tosi kova alkukaudesta, sekin tehnyt paljon
paljon jo häkkejä. Aleksi Tarvonen oli se KTP tehnyt 6 häkkiä tälle kaudelle. Niin tulivoimaa löytyy sieltä Kotkan päästä. Kyllä. Tota, jos ottaa nopeasti vielä toista päästä, tajusin nimittäin juuri kun katsoin tätä TPS:n kokoonpanoa, niin en ole tajunnut, mitä onko vakuuttanut tuo TPS:n maalivahti Matias Niemelä. Mä nimittäin muistan hänet, kun olin HJK:ssa yhden kesän töissä, niin hän silloin reenas Edarin kanssa käytännössä joka päivä. Niin katsoin silloin jo, se oli silloin nyt, silloinhan se on ollut 19-20, niin vaikutti kyllä hyvältä maalivahdilta, mutta en kyllä viime vuonna ihan hirvittävästi KTP:ssä kaveria seurannut. En tiedä, pelasko edes ihan hirvittävästi. Joo, tuo maalivahtiosasto oli ehkä itselle isoin kysymysmerkki ennen kautta, kun toi Koponen lähti ja tilalle tuli tosiaan Niemelä ja sitten tuli Käpasta toi nuori Luka Nokelainen, mutta Ai niin se tuli kans, totta. joo, mutta Niemelä on tainnut pelaa melkeinpä kaikki pelit ja mun mielestä ei ole kyllä mitään pahoja mokia sattuna ja sille antaa sen myötä joukkueella aina mahdollisuuden voittaa. Et ei kyllä mun mielestä mitään niinku valittamista sillä saralla. Siellä oli kolmantena oli toi Olli Hakanpää, joka oli messissä jo viime kaudella, mutta ei tainnut pelaa kuin ehkä yhden pelin silloin. Niin mutta ei mun mielestä maalivahtipeliin ole missään nimessä kaatunut toi homma. Et enemmänkin sitten siellä topparipuolella on ollut haasteita, mitkä on ehkä sitten hankaloittanut tätä puolustuspään pelaamista. Mutta pohjalla on sitten Käpä 6 pisteelle ja MP, joka meni, kaikki nuoret viime kauden pelaajat lähti lainalta pois ja muutama siirtyi muualle, niin 9 pelin jälkeen, itse asiassa 9 peli on tällä hetkellä menossa SIK Akatemiaa vastaan, eli 8 pelin jälkeen 0 voittoa, 22 päästettyä maalia, 2 tehtyä, miinus 20 maaliero 8 peliin. Sieltä taitaa olla. No hei, minä aloitti kuitenkin podcasti. Et jotain. Poinaria, ne sai keskisen sen vielä. Joo, ei ole heidän tekemistään ihan hirveän tiivisti tullut seurattua, mutta eihän se hyvältä näytä. Ei, joo, kyllä taitaa olla lähtö tulos ainakin. Toki tästä on semmoinen sarja, missä voi voimasuhteet vaihtuu monta kertaa kauden aikana, mutta on tuo aika vaikea tuotakin laivaa alkaa kääntää tuossa kohtaa. Mitä mä kattelin? Oliko MP voittanut tällä kaudella yhden pelin ja se oli heidän oma kakkosjoukkuetta vastaan? Kuvastaneen paljon. Ne näytti kakkosjoukkueen parhaat omalle penkille. Niin, no niin. On ne Suomen kapis voittanut Vipa. Niin, no, joo. No, 0-8. Hei, siellä on heiluteltu verkko. Ai vittu se. Täytyy Käpasta sanoa vielä. Kattelin eilen vähän aikaa sitä KTP-peliä. Niin vaikka nyt toi taulukko on siellä 9. niin musta pelasi aika hyvin, että ne jopa niinku paikotellen niinku hallitsi KTP vastaan peliä. Oli pitkää tasoissa, mutta sitten tuli taas perinteinen KTP vastustajalle punainen kortti, niin se sitten siihen ratkesi ja rutiinilla kotkalaiset vei lopulta, mutta Käpä mun mielestä näytti yllättävän hyvältä. Varmasti tulee nuoret pojat saa pääsee vauhtiin, niin voi vielä loppukaudesta jotain päänahkoja sieltä ottaakin. Ennen kuin mennään huuhkajiin ja niihin valintoihin, niin mä nyt kysyn muutama TPS-aiheisen kysymyksen vielä täältä Instagramista, mitä meiltä tuli vastaan. Ketä kannattaa seurata TPS:stä? Sä oot tuossa nimiä nostellutkin jo, mutta ketähän sieltä nostaisi erityisesti? Sanotaan yksi aika mielenkiintoinen, hyvältä vaikuttava nuori tulokas on ollut toi Hongasta hankittu Niilo Saarikivi. Mun mielestä hän pystyy pelaamaan tai tekemään sitä peliä siellä luomaan maalintekopaikkoja. Hän on mun mielestä aika mielenkiintoinen ollut. Yhtä lailla toi nuori Soiniemi, jonka mainitsinkin. Sitten mitä hän tuot heittäisi. Riku riski tietysti, kun tulee takaisin, niin katsotaan, että miten paljon Rikun pelaaminen vaikuttaa tuohon kokonaisuuteen. Tekeekö veljen tavoin maaleja vasemmalta ja oikealta? No se. Ei, jos et tiedä, vaan aikoinaan, olisiko tästä varmaan 3-4 vuotta, katoin jotain HJK:n peliä. Rooperiski tuli kentälle ja selostaja sanoi, että no, Rooperiski tulee kentälle, hän tekee maaleja vasemmalta ja oikealta. Ja mä katsoin siinä kohtaa, kautta oli ehkä pelattu 17 peliä, sillä oli yksi maali. Siitä on tullut mulle tämmöinen, aina pitää nostaa, kun Rooperiskistä puhutaan, että mies, joka tekee maaleja vasemmalta ja oikealta. Et. Nyt se on yllättävän hyvin osunut. Roope silloin
Mulla on kyllä hänestä lämpimät muistot tuolta TPS-ajolta silloin nuorena poikana. Silloin tuli kyllä maaleja vasemmalta ja oikealta. No, täällä on kysytty paras hetki kannattajana ja sen lisäksi täältä on kysynyt, että kenet pelaaja haluaisit takaisin TPS, jos sais niinku semmoisena kuin ne oli TPS:ssä. Hyviä kysymyksiä. Kyllä ehkä paras hetki TPS-kannattajan itsellä on ollut toi Suomen Cup-finaali 2010 Boltilla pelattiin, mikä hän nimi silloin sattui olemaankaan, mutta klubi vastaa TPS vei sen pelin, taisi olla 2-0, nostettiin silloin Suomen Cup-pokaalia, silloin oltiin TPS-kannattaja aika monta sataa oli siellä toisessa päädyssä ja varmaan ylivoimaisesti semmoinen siistein hetki, mitä tuossa nyt tullut vastaan Tepsin osalta. Olisi mielenkiintoista, jos sattuisi olemaan se otteluohjelma tallessa. Miksi sä keräile niitä otteluohjelmia? En mä tiedä, keräilenkö mä niitä, mutta mä tykkään niistä. Mutta olisi kiva katsoa, että mitkä ne kokoonpanot silloin oli. Siellä oli muistaakseni aika sittemmin meritoituneita kavereita kokoonpanossa. Se oli siisti peli. Mikä se toinen kysymys oli? Ja kenet pelaaja ottaisi takaisin? Me puhuttiin tuosta Rooper-riskistä, niin kenet haluaisit niin kuin TPS, jos saisi semmoisenaan kuin ne oli? Ja kyllä mä Roopen ihan mielellään ottaisin vielä takaisin, mutta no kukapa ei maalilleen Lukas Radetski ottaisi. Oi, oi, oi. Totta kai hänet heti ensimmäisenä, mutta sitten voisin ottaa vaikka Jere Uronen, voisi tulla takaisin vanhoilla päivillään, ja sitten vaikka Niklas Moisander voisi vielä tulla Malmöstä takaisin Turkuun. Viime vuonna olin katsoa yhden Malmön matsin paikan päällä, ja silloin Moisander oli kentällä, niin näytti kyllä vielä hyvältä tekeminen. Varmaan vielä Tepsissä vois hyvinkin kapteenin nauhaa vaikka kantaa. No niin, siihen tarvii se sarjanousu. Kyllä, Saukat mielellään. Takas. Mennään Huuhkajiin. Siis mitä? Etkö sä seuraa Varssia kaikilla somealustoilla? Ikävä tunnelma. Nyt heität pausen tähän, käyt kaikki somet läpi, seuraat siellä ja tuut takaisin. Toimintaa. Tätä me oltu suunniteltu aikaisemmin, mutta positiivinen sattuma oli, että tänään julkaistiin Huuhkajien koko tai toi, mikä tämä nyt on, vittu, no kokoonpano noihin harkkapeleihin. Siellä oli, oliko Portugali ja Skotlanti? Skotlanti, joo. Ja molemmat oli vieraissa, eikö näin? Joo, Lissabonissa ja Glasgowssa pelataan. Okei, et ole lähes kattunut. En ole valitettavasti. On varmaan, voisin luulla, että ainakin Lissaboniin on lähdössä aika kivasti suomalaisia. Kyllä, pelin kuin peli lähtee. Mitäs mieltä sä nyt oot ensimmäinen niin sanottu, millä termillä nyt käyttäisi, uusi nimeäminen tämän EM-kisa tippumisen jälkeen ennen Nations Leaguean alkua, niin onko yllätysnimi? Täältä löytyy, mä voin nopeasti lukea. Sinisalo, Hradecki, Joronen maaleissa maalivahteina, puolustus Ivanov, Jensen, Tenho, Väisänen, Alho, Niskanen, Ollila, Soiri, Galvez, keskenttä, Peltola, Kamara, Lod, Suhonen, Nissilä, Valta, Mäenpää, hyökkäys, Pukki, Pohjanpalo, Chalaman, Antman, Talvitie ja Terho. Mulla ainakin, mä sanoin tuossa jo ennen että Mäenpää oli mulle jopa, että mun piti niinku googlettaa, että kukas tää oli. Kyllä mä sitten muistin suurin piirtein, että kuka tää ukko oli, mutta en mä nyt tiedä, oliko tuossa muuten niinku yllätyksiä. Ehkä mä olisin enemmän halunnut ehkä uudistuksia, varsinkin kun pikkuhuuhkajat ei ilmeisesti pelaa niiden karsintamatseja vai jotain Baltic Cupia, niin olisin ehkä tässä kohtaa ottanut sieltä muutaman ukon jättänyt vaikka tyystin noi jenkit pois, jos multa kysyttäisiin. Ei kysytä, siitä on syy. Sanotaanko näin päin, että enemmän ehkä yllätti se, että on näinkin paljon samoja naamoja, mitä tässä nyt on viime vuodet tuolla nähty, että jotenkin kanssa olisin ehkä odottanut, että näihin harkkapeleihin olisi enemmän ehkä haettu sitten uusia kulmia. Nyt kun samalla valmentajalla kuitenkin mennään. Niin mitä mieltä sä oot? Mä oon nimittäin loppuun EM-karsinnat ja niissä ei tullut niin kuin, päästy maaliin. Niin nyt ollaan B-sarjassa Nations Leagueassa, seuraavaksi on MM-karsinnat. Niin mä itse sanoin jo siinä kohtaa, kun varmistui EM-kisa juttu, että eikö nyt olisi niin kuin, chanssi tuoda nuoria? Ihan sen takia, koska Nations Leagueassa se nyt on mulle oikeasti loppupeleissä ihan sama. Kai siten kun pienen edun saa seuraavaan vaiheeseen, mutta sitten tulee MM-karsinnat, missä niin kuin rehellisesti sanottuna Suomi menee MM-kisoihin ihan jäätävällä onnella. Niin kuin, että jos onnistuu arpa onnia,
ja kaikki menee niin kuin planeetat olisi täydellisesti kasassa. Ja sitten tulee vasta ne EM-karsinnat. Ne eikö nyt olisi niin kuin pystytty rakentamaan jo siihen EM-karsintaan varten jo semmoinen niin kuin pitkäaikainen porukka, joka on formissa silloin, kun se on. Eikä, koska en mä usko, että pukki on EM-karsinnoissa mukana. Tai LOD. Joo, ihan samaa mieltä, että mun mielestä olisi pitänyt lähteä vähän hakemaan uutta voimaa. En ehkä näe tarpeellisena nyt päästä tarkastelemaan kesän maatteluiden yhteydessä vaikka Soiri ja Niskasen tuloskuntoa, että jotain Joo, kyllä. uusia naamoja olisin mielellään kyllä vaikka sitten heidän tilalleen ottanut. Mutta se lämmittää mieltä, että toi Terho on esimerkiksi tuo mukana, että toivon todella, että hän saa näytön paikkoja myös nyt sitten A-maajoukkueen puolella. Joo, ei ole ton tyylistä pelaajaa kyllä huuhkajilla ollut oikealle laidalle kuin Terho, joka pystyy Ja leikkaamaan sitten sinne. itse tykkään kyllä tosi paljon Suhosesta, jonkun verran tullut HSV:nkin pelejä aina silloin tällöin seurattua. Ehkä HSV:ssä ja TPS:ssä on nykyään jotain samaa, että ne on jäänyt tuonne vanhat suurseurat tuonne divariin. Ei vaan, Eikä ei millään nouse pääse siihen. millään. Ei sitten millään. Kovimmalla budjetilla painetaan. Joo, mutta Suhosesta on kyllä aina tikannut ja kiva nähdä, että hän on taas pelikunnossa ja toivottavasti saa myös minuutteja nyt sitten runsaasti kesällä. Keskinen ei ilmeisesti ollut edes tuossa nuorten maajoukkueen listauksessa. Se on vähän outo, mutta tässä on tosi vähän nimiä toistaiseksi. Eli U21 pelaa jotain Baltic Cupia, missä on Viro, Liettua, Latvia, Suomi. Ja sitä ilmeisesti täydennetään tätä joukkuetta. Niin täällä on muun muassa Lukas Bergström ja Samoja on maalissa. Ja Lasse Schultz. Sitten täällä on Daniel Armstrong, Lukas von Hellens. Vittu, että kuulostaa rikkaalta muun. Luka Hyryläinen, Roni Jansson, Arttu Lötjönen, Adam Marhiev, Kai Meriluoto, Toni Miettinen, Henri Salomaa, Naatan Skyttä, Santeri Väänänen ja Kalle Vallius. Mutta tästä puuttuu kaikki Suomessa pelaavat junnut. Totta. Et mä en tiedä, onko tuossa niinku sit taukoa tuossa Veikkausliigassa? Mä katson nopeasti nuo päivämäärät. No kun katos, nyt kun Veikkausliigaa pelataan 7.6. ja junnut pelaa 6.6. Että kyllä. Siellä löytyy sieltä syy, minkä takia täällä ei näitä Veikkausliigan junnuja ole, koska ei ne varmaan halua niitä antaa pois. Nouseeko TPS:stä asti junnuja tän No lisää? mikä jottei? On omituisesti tolleen kyllä niin kuin majupelit samaan aikaan kuin Veikkausliigapelit. Toki ei tuossa Veikkausliigassa ihan hirvittävästi taukoja voi pidellä, mutta vähän outo otteluohjelma. Kieltämättä. No neljäs. Siis Skotlanti Suomikin pelataan samaa aikaa. No onneksi on eri kellonaikaa kuin klubin matsi. No kyllä. Et on taas haiskahtaa tämä maajoukkuetauko. Nyt on taas keksimällä keksitty yksi maajoukkuetauko tähän väliin. Riittääkö suomalaispelaajia ilman Veikkausliigaa tuonne kahta maajoukkuetta täyttämään? Joo, toi on mielenkiintoinen ja muutenkin noin tulevat kesäkuussa alkavat EM-kisat tietysti vähän maajoukkueikkunaa sitten tuossa vähän sekoittaa, että sen takia hyvin harkkapelejä tietysti A-maajoukkueelle tarjolla siinä ennen noita, kun kisat alkaa. Pakko myöntää, että ei ihan hirvittävästi kiinnosta huuhkajat kesäkuussa, mutta toki vähän sillä lailla, onhan se kiva nähdä, kun ne pelaa Rolleja tai Bruno Fernandesia vastaan tuossa. Kunhan jumalauta yksikään teistä ei pasko Brunoa, tai sitten tulee tämä, että joka jaksossa tulee paskaa niskaa. Mä otan semmoisen muilutuskampanjan täällä, jos joku paskoo Bruno harkkapelissä. Jos siellä on Niskanen vastassa, niin mitä vaan voi tapahtua. Siellä on. Mitä EM-kisoista sanoit, niin minkä maan kelkassa oot, kun Suomi ei siellä ole? Täytyy sanoa, että en oikeastaan kenenkään. No niin. Ei jotenkin, ei mua oikein silleen yllättävän vähän on jaksanut kiinnostua viime vuosina noista muiden maiden tekemisistä ja muiden maiden seurajoukkueista, mutta tietysti arvokisoja tulee seurattua kyllä, mutta en niin kuin voi sanoa, vaan sanoa, että niin kuin mitään maata erityisesti kannattaisin siellä. Joo. Mutta alta vastaajia siis. Alta vastaajat on aina. Mä tykkään semmoisista vanhana futisromantikkona aina tarinoista, mitä nousee sitten näissä kisoissakin. Yllätykset aina
aina maistuu. Hei, tässä oli tämän viikkoinen gärkkäri. Kiitos Karlolle vierailusta ja vähän avaamisesta TPS. Sulla vähän löytyy sieltä enemmän kuin... Hei, yksi kysymys jäi kysymättä. Me voidaan vastata siihen yhteen ääneen. Mä kysyn tämän kysymyksen, että lasketaan kolmea vastaan samaan aikaan. Sopiiko? No. Onko Turku Suomen perseenreikä? 1, 2, 3. On! Ai, mä en ai. Nähnyt sun huulien liikkuvan. Mä jäädyin. Mä jään odottaa, kun sä kysyt yksi kysymys, että se koskisi tota radanvarsiderbyä, mikä oli. Oi, se oli kyllä milloin se oli viikonloppuna? Joo, sieltä ripsotti täyden pistepotin Hyvinkään vieraana. Kyllä. 3-2. Pohdin kyllä viikonloppuna, että jaksaisiko lähteä katsomaan, mutta sitten kun se oli Hyvinkäällä, niin ei sillä lailla kiinnostellut kuitenkin. Hei, kiitos kun olit vieraana. Kiitos kun avasit TPS:n ovia meillekin. Kiitos, oli mukava rupatella. Katsotaan, jos pääset jatkossakin, tulee mahdollisesti vaikka kolmanneksikin ihan vaan höpöttää Suomi-futiksessa. Tiedetään, että sä sen verran paljon sitä kuitenkin seuraat. Mielelläni. Mukavaa kesää. Tämä oli tässä. Kärkkäri jatkuu taas ensi viikolla. Tälläkään viikolla ei valitettavasti Veikkaa vielä liikaviisasta tule, koska Veikka ei ottaa kyllä pitkää lomaa tällä hetkellä. Mutta ei se auta. Hyvää viikon jatkoa. Moro.